Hei, olen Kaisa Miettinen, Jyväskylän yliopiston tutkimuksesta ja tutkijakoulutuksesta vastaava vararehtori. Otamme Jyväskylän yliopistossa tämän tunnustuksen kiitollisena ja iloisesti yllättyneenä vastaan. Työtä olemme paljon tehneet, mutta avoimen tieteen kehittämisessä meillä on vielä paljon tehtävää ja siihen tämä tunnustus meitä kannustaa. Avoimuus on monella tavalla keskeistä ja se tuo tieteelliselle tutkimukselle näkyvyyttä ja vaikuttavuutta ja saavutettavuutta. Tulosten todentaminen on myöskin olennaista ja se, että saadaan tutkimustuloksia ja aineistoja laajasti käytettäväksi, antaa tutkijoille mahdollisuuden rakentaa toisten tekemän työn päälle. Ja näin päästään tutkimuksessa paljon pidemmälle kuin perinteisin keinoin. Kaikessa pyritään korkeaan laatuun ja vaikuttavuuteen. Jyväskylän yliopisto on ylivoimainen ykkönen julkaisujen rinnakkaista Suomessa. Tätä ovat auttaneet yliopiston linjausten lisäksi se, että meillä on keskitetty julkaisujen kirjaamisjärjestelmä ja se, että tutkijoille on tehty mahdollisimman matala kynnys rinnakkaisjulkaisemiseen. Meillä on ensimmäisenä Suomessa tehty tutkimuksen tietoaineistojen hallinnan periaatteet ja meillä on käytössä tutkimusaineistojen ja datan hallintaan työkaluja. Esimerkiksi IT-palvelut pilotoivat kehittämäänsä avoimeen lähdekoodiin perustuvaa hallintajärjestelmää, jonka käyttöliittymä sai kansainvälistä tunnustusta iDots kehittäjätapaamisessa taannoin. Olemme myös osallistuneet erilaisiin kansallisiin työryhmiin ja pilotteihin aktiivisesti. Vaikka olemme saaneet tunnustuksen, kehitys jatkuu ja koemme, että olemme vielä tässä avoimuuden tiellä alkumatkalla.